Nonneksus Matti täällä taas, ja tänään jatketaan Mondeo-projektia, eli tässä jaksossa hypätään suoraan noihin koneen kimppuun, eli lähdetään purkamaan sitä ja tsekkaillaan missä kunnossa mikäkin on, ja aletaan niinku remppaamaan tuota moottoria. Ja, nyt olisi ensimmäisenä agendana tosiaan pestä tämä laatikko, ja sitten myöskin tämä moottori. Moottori pestä painepesurilla hyvin. Niin on paljon mukavampi puhdasta moottoria alkaa ruuvaamaan ja muutenkin totta kai ne nyt pestään, kun ne on irtonaisena, niin helppo hinkata ja pestä puhtaaksi. Niin eiköhän me kuskata nämä tuonne pesupaikalle ja toivotaan, ettei hirveästi pesuaineet jäädy, tuolla joku pari hassua sitten pakkasta, mutta se on silti vähän pakkasilla, ne perseestä pestä yhtään mitään, kun jäätyy pesuaineet kiinni. Mutta ei mitään, lähdetään roudaamaan ja ruvetaan pesuhommiin. Tosissaan, nyt on GoPro saatu päähän ja olis tarkoitus nyt tälleen first personista vähän purkaa tätä moottoria nyt, että saadaan näkyville semmosia kriittisiä aihealueita täältä. Ja tää on senkin takia mulla tää videolla, että saa niinku varman päälle ottaa, että jos jo kasausvaiheessa joku unohtuu, että miten mä oon sen tehnyt, tai jos jo kasausvaiheessa joku unohtuu, että miten se pitää laittaa. Mä voin katsoa vaan tältä videolta, että katso tältä videolta vaan, miten mä oon sen purkanut ja näin. Kuvataan nyt tälleen pikakelattuna, mutta kuitenkin, että näkyy koko prosessi, niin tää purkamishomma. Varmaan mä veikkaan, että lähdetään ylhäältä tästä purkaan ensin, että imusarja tästä edestä pois. Ja sitten venttiilikopat napataan auki, koska se on yksi, mikä on todella tärkeä nyt tarkistaa, että näistä on tyyppivika myös semmonen, että nokka akselin laakeripukeista pultit löystyy itsessään. Niin tarkistetaan, että ne on kireellä. Ja sitten kun on täältä katsottu kaikki, että kaikki on ok, katsotaan samalla ketju. Jakoketju, että missä kunnossa se on. Ja kyllä tässä varmaan näitä apulaitteitakin, kuten laturia, niin joutuu irrotella. Mutta ei mitään. En tiedä kiinnostaako ketään tämmönen homma, mutta. Tällaisesta mä nyt ajattelin videon kumminkin väsätä. Vähän puoliksi itseäänikin varten, että imusatsista. Miten tässä nämä pultit menee, koska jos tuolla toisessa niin kun imukaulassa on pultteja, niin en niin pääsi mitenkään käsiksi, kun tässä on tämä edessä. Mutta se nähdään aika pian. Tänne tosiaan ruvetaan keräilemään pultteja. Erinäisiä pultteja, että näkee tässä samalla, mitkä pultit mä oon laittanut mihinkäkin. Tämä on vähän häjy tämä huohotin putki. Tämähän on sinänsä todella typerä systeemi, että tämän toisen puolen moottorin toisen puolen tulppiahan ei saa edes vaihdettua ennen kuin ilman, että ottaa imusarjan irti. Mikä on todella outo suunnitteluvirhe. Ei muuta imusarjan pultti sinne. Vihreä kelta, musta kelta, ruskea valkokelta. Tänihän tekisi jotain kirurgista operaatiota, kun sanoo tämmösiä erinäisiä sanoja tässä samalla kuin tuo. Joku huohotin letku tästä. Noin. Vai lähteekö? Haa, täällä on tämmönen. Tuo olisi aika vittumainen avata autoon päin. Tai jos ei tietä, sitten täällä on tämmönen. No mikäs vielä on kiinni? Vielä on kiinni täällä letku. Jep. Imusarjan tiivistet on tämmöset aika hyvän malliset näitä. Voisi mahdollisesti käyttää uudestaan, mutta en kyllä käytä, että näissä lukee onneksi näissä johdoissa, että
ykkönen, kakkonen, kolmonen, näin edespäin. Koska tuota, tämä jää tuohon moottorijohtosarjaan ja tästä tuo liitin irti, missä on nuo neljä johtoa, niin nelonen, vitonen, kutonen, joo. Nämä huohotin putket pitäisi tosiaan tarkistella samalla, että onko nämä hyvät. Tämäkin on niin löysä tähän, että muistaakseni tämä vähän huohotin taisi olla vähän tukossa, että kun öljykorkki pysyy tuossa, kun se aloittaa väärinpäin käynnissä tuohon, niin se yleensä ilmeisesti on sen merkki, että tuo oli tosta ja tämä tästä. Nämä voidaan pistää tonne imukanaviin, paperin palat. Moottorin nostokorva napata vittu. Mitä lie rautoja, mä en tiedä mitä näissä on kiinni, mutta tiiviste kyytiin. Uff. Aika kuottaa sen näköistä, jotenkin likainen. Likainen on mun mielestä kyllä tämä. Ketju vaikuttaisi mun mielestä ihan suht tikissä olevalta. Ja ei ainakaan näin äkkiä näin mitään hälyttävää. Ole ombrea. Sitten on tämmösiä ihmeen sikatäppejä. Vähän tuo niin puutu jalka, kun olin vessassa paskalla, mutta ei se mitään. Kokeillaan nyt tota näitä laakeripukkeja, että onko ne kireällä. Ilmeisesti yleensä aina nämä perimmäiset niin kuin löystyy helpoiten. Ja sit se alkaa voblaamaan ja näin. Niin tota, 10 newtonia näissä pitäisi olla, niin mä kokeilen tälle kevyesti avata. Oho. Se aukes. Aukes. Aukes tuokin. Aukes. Oikeeseen nyyttoneihin sitten ennen kasausta, mutta muutama niistä nyt aukes aika kevyesti, että oli ihan hyödyllistä tarkistaa kyllä. Harmaa. Wow, melkein tippu, saatana. Pistää takas. Toho. No niin, koitetaan seuraavaksi kääntää tämä laitos ympäri. Kuinka paljon tältä valuu ja mitä kaikkea valuu. Vieläkin sitä jääriä tulee. Sitä vaan sikiää. No nää kaikki johdokin nyt kyllä. En saa ainakaan tätä kautta tätä pyöräytettyä, kun tämä on täällä. Joo. No ei jumalauta, täälläkin. Täällä on koko. Aina on joku putki, saatana, tiellä voi. Täältä vaan, kato. Putki. Äkkiä onks nää jotenkin symbioosissa. Nohan nää, voi vitu! Mitä saatana sinä nyt on? Et vittu oo tosissas.
Että vesipumppukin vielä. Voi vittu. Se on tämä vittu pakko irrottaa, mutta vittu kun mä en tiedä minkälaiset tiivisteet täällä on, niin on nyt vitu hienoa sitten, kun joutuu niin saatanasti hommata näitä tiivisteet. Oranssi, vihreä, valkovihreä. Se voi olla vähän passiivis-aggressiivista tämä. Ei, no ei edes niin passiivista enää, kyllä tää on ihan... Tää on ihan aggressiivista vaan. Noni, se lähti. Huh. Ei luultavasti tarvi hommata uusia tiivisteitä, on O-renkaat. Ei hätää! Minkälainen sotku tästä vielä tulee? Yeah, Harry, yeah. Yeah, Harry, yeah. Tonne öljypohjan pultit. Koitetaan snapata öljypohja irti. Näistä ei tiedä yhtään, onko nää samanpituisia. Tarvitsi olla kyllä pitkä. No ne, siellä onkin sitten katin takana. Katin takana, saatan. Mä se tällä lähe. Tällä lähe. Millä se on tullutkin. Näin. Näin vaan. Siinähän meillä nyt on vauhti päällä, niin jatketaan siitä öljypumpun sihdin irroituksella. Tänne tulee öljypohjan sisällä olevat pultit, mutta ei tonne. O-rengas. Ja täällä ne on ne meidän kiertokangen laakerit. Laakerit. Mä uskoisin kyllä, että me saadaan nämä vaihdettua tänne päin ilman, että tarvii mitään kampiakselia irrottaa. Elikkä vähän kuin pyörittelee, niin... Mä uskon, että kun tuoltakin kun ton avaa ja siirtää ton veivin tonne, niin... Voisin uskoa, että ne saa... Näihin jakopään kopan saumoihin on laitettu aina sikamätkyä. Sikamätkyä. Jännäkö näkyy tommoista lämpöväriä tossa kampiakselissa, että mikä homma siinä on. Vielä tosiaan, vaikka mulle osia vielä on, niin... Vaikka mulla osia vielä on, niin koitetaan 1 KPL kiertokanki tästä avata. Näin. Olis tässä mitään merkkiä kummin päin tämä oli? Täällä on tämmöset railot. 2 railoa. Ja laakeri jäi sinne. Täällä on tämmönen väkänen, mikä menee niin kuin päälle tulevan toiseen koloon, koska tuo alemmas on tuolla vasemmalla kolossa. Ho. Tuommoista aivan ihmeellistä jälkeä on. No onhan täällä railoa jo. Kyllä tulee ihan tarpeeseen nää vaihtaa, että... Hetkinen, näitä ei saa siis irti näistä. Näitä ei saa irti näistä ollenkaan, elikkä... Eihän tähän saa uusittua sitten. Ottaa selvää, pystyykö vanhoja pultteja käyttää vielä vai pitääkö ne vaihtaa uusiksi. Kampi akseli on ihan hyvässä kuosissa. Noin lähti sieltäkin laakeri. Vaihdetaan nuo yksi kerrallaan nuo. Mä hyvin GoProlle näkyy, mutta mä voin näistä ottaa kuvia vielä vähän, niin tuommoista jännää pistemäistä kulmaa ja sitten kyllä näistä on ihan railoa ihan mikä tuntuu kynnellä, että
Eiköhän me jatketa varmaan seuraavassa jaksossa siitä, että aletaan oikeasti tekemään sitä itse remonttia. Eli nämä kaikki laakerit uusitaan täältä. Sitten irrotetaan tämä hiinapyörä ja vaihdetaan Stefa tonne. Täältä myös kampuran Stefa vaihdetaan. En tiedä, oliko tää teidän mielestä yhtään kiinnostava video, mutta näittepä niin tämmösen V6 sielun elämää vähän. Ja kiitos sulle, kun katsoit tämän videon. Pistään kanavatiloksi, että lisää tällaista. Ja ei muuta kuin moro vaan!